istuminen muurahaispesässä, jotta ryhti pysyisi hyvänä. Olette nähneet tyypillisen suomalaisen kävelevän, vähän hartiat kumarassa, kävellään näin niska kyydössä ja huonolla ryhdillä. Minä kehitin seuraavan liikuntanumeron, jotta ryhti paranisi. Ja se on saavuttanut ainakin koululuokissa suuren suosion. Ensin istutaan muurahaispesässä. Tässä yllättäen on muurahaispesä. Muurahaiset kiipeät pitkin koipia ja vähän alkaa tuntumaan jo pistelevää tunnetta täällä takapuolessa. Tuolla muutaman 10 metrin päässä on virvoittava järvi. Sinne minä olen matkalla. Ja matkalla sinne minä kuiskutan muurahaisia pois takapuolestani. Vaistomaisesti vedän olkapäät taakse ja kävelen reippaalla hyvällä ryhdillä. Tänne te voitte kokeilla Oulussa Ratapihan kadulla tai jossakin pääkadulla omaa takapuolta, että voitte vähän huiskia ja kävellä hyvällä ryhdillä, siis omaa takapuolta vielä. Tällä tavalla saatte